oikein hyvää huomenta. Huomenta kaikille ja tervetuloa tähän THL:n terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen päivään. Mä luulen, että mun aikaisemmasta elämästäni täällä on aika moni, joka on jonka on aikaisemman elämän kautta ja työtehtävien kautta tuttu. Mä koitan kuitenkin tässä alkupuheenvuorossa hieman kontekstoida ja motivoida sitä, että miksi tämä hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on tärkeää, aidosti oikeasti tärkeää. Mä luulen, että tämä tarve meillä ihmisillä joka ikisellä on aivan ilmeinen. Kukapa meistä ei haluaisi olla elämänsä tyytyväinen, hyvinvoiva, säilyttää fyysisen, psyykkisen, sosiaalisen toimintakykynsä, selvitä arjessa vanhanakin. Varmaan meillä kaikilla tämä tarve ja toive on, mutta sitten myöskin yhteiskunnan näkökulmasta, mitä tuloksellisemme pystymme tätä terveyden hyvinvoinnin edistämistyötä tekemään, sitä enemmän me tietysti voimme joko ehkäistä tai siirtää korjaavien toimenpiteiden tarvetta, millä totta kai on sitten vaikutuksia yhteiskunnan kustannuksiin. Ja sitten edelleenkin hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä on kysymys myöskin eriarvon vähentämisestä väestöryhmien kesken ja yhteiskunnan sosiaalisen ja taloudellisen kestävyyden näkökulmasta on tärkeää, että suomalainen yhteiskunta säilyy jatkossakin kohtuullisen, ainakin kohtuullisen tasa-arvoisena, yhdenvertaisia mahdollisuuksia ja ihmisten hyvinvointia tarjoavana yhteiskunta. Eli tarve on olemassa. No sitten, ehkä se toteutusympäristö muuttuu vähän vaativammaksi monestakin syystä, vaan luettelen muutamia aivan tuttuja tekijöitä meille kaikille. Yksi on tietysti tämä ikärakenteen muutos ja se, että entistä useampi ikääntynyt asuu kotona ja mitä varttuneemmasta ihmisestä on kysymys, sitä enemmän myöskin muistisairaudet meinaavat sitä elämää rajoittaa ja riivata. Sitten toinen asia, väestö monikulttuuristuu, kaupungistuminen jatkuu Suomessa. Edelleenkin meillä sosiaalinen huono-osaisuus valitettavasti on varsin mittavaa. Meillä on ensimmäisiä vakaviakin merkkejä huono-osaisuuden ylisukupolvisesta siirtymisestä. Edelleenkin sitten teknologia muuttaa sitä ympäristöä, missä me työskentelemme ja myöskin hyvinvointia ja terveyttä edistämme. Se luo uusia mahdollisuuksia, mutta sitten teknologia, robotisaatio, tekoäly muuttaa myöskin jatkossa järisyttävällä tavalla ammatteja, työtehtäviä. Siitä seuraa ainakin siirtymäajoiksi uusissa ammattiryhmissä, uusissa työtehtävissä, nykyisissä ammattiryhmissä monella taholla työtilaisuuksien menetystä, työttömyyttä ja myöskin koko työvoiman käyttötavat uhkaavat muuttua, epävakaus työmarkkinoilla lisääntyy. Tässä kontekstissa meidän pitäisi siis terveyttä ja hyvinvointia edistää. No sitten, me tiedämme aika paljon sitä, että mitä toimenpiteitä pitäisi tehdä. Me tiedämme, että monien kansantautien riskitekijöiden ehkäisemiseksi meidän pitäisi liikkua enemmän, syödä terveellisesti. Me tiedämme tämän. Mutta sitten kysymys on siitä, että millä tavalla ihmiset saataisiin näin käyttäytymään. Toki meitä hyväosaisia me helpotetaan erilaisilla mobiilisovellutuksilla seuraamaan omaa aktiivisuuttamme ja niin poispäin. Mutta me ihmiset ollaan kyllä aika joskus yllättäviäkin. Ja te olette ehkä kuulleet tämän esimerkin Israelista Haifasta, jossa ongelmaksi koettiin, että vanhemmat myöhästyvät lapsiinsa hakemisesta päivähoidosta. Ja koitettiin miettiä, että mikä ratkaisuksi, OK keksittiin, että sanktioidaan sitä. Että joudutaan maksamaan sakkoa niistä myöhästymisistä. Mitä tästä seurasi? Seurasi se, että vanhemmat entistä enemmän myöhästyivät, koska he kokivat, että he maksaa tästä, tämä on ihan jees.
Ihan samalla tavalla on joissakin liikenneturvallisuutta lisäävissä toimenpiteissä on se hankala puoli, tai se hankala sivuvaikutus, että kun riskinotto on siinä mielessä turvallisempaa, että ne seuraukset ovat ehkä vähemmän haitallisia kuin aikaisemmin, ihmisten riskinotto tuppaa kasvamaan. Ja tämä on johtanut tavallaan, tämän tyyppiset esimerkit ovat johtaneet siihen, että aletaan entistä enemmän pohtia sitä, että millä tavalla pitäisi ihmisten elinympäristöä muokata sillä tavalla, että ihmiset saataisiin toimimaan halutulla tavalla. On sekä fyysisestä elinympäristöstä kysymys, mutta sitten myöskin sosiaalisesta ympäristöstä, normeista ja niin poispäin. Tästä asiasta edetään käyttää nykyään suomenkielistä nimitystä tuuppaaminen, nudging, ja esimerkiksi Isossa-Britanniassa valtioneuvoston kansliaa vastaavassa bodissa on erityinen tiimi, jonka tehtävänä on tavallaan miettiä sitä, että millä tavalla ihmiset saadaan käyttäytymään omaa hyvinvointia ja terveyttä edistävällä tavalla. Tähän asti me olemme kaikki tietoisia siitä, että millä tavalla liikkeissä tuotteiden sijoittelu ohjaa sitä, että minkälaisia valintoja kuluttajat tekevät. Sitä samaa ideaa voidaan tietysti käyttää sitten hyväksi siinä, että millä tavalla sijoitetaan niitä terveellisiä elintarvikkeita kauppoihin, taikka millä tavalla ruokalistolla sijoitetaan kevyitä ruokavaihtoehtoja. Totta kai sitten liikuntapaikkojen tarjonta ja liikuntaväylien tai kaupunkipolkupyörien tarjonta on niitä tapoja, joilla vaikutetaan ihmisten valintoihin. Myöskin se, että hissin käyttäminen joskus tehdään vähän epämiellyttävämmäksi sillä, että hissin ovet aukeavat vähän hitaammin ja ihmiset ajattelee, että tuossa ajassa olisi jo kulkenut portaatkin. Ja ymmärtääkseni nämä on ihan niitä käytännön esimerkkejä tästä tuuppaamisesta. Mä itse suoraan sanoen koen niin kuin joka päivä, kun kuljen metrolla Helsingissä töihin, niin mä tuolla selässäni tunnen tavallaan se ihmisten katseen, kun mä rullaportaissa menen ikään kuin sitä ohituskaistaa ja aina ikään kuin kiipeän ne rullaportaatkin, niin tulee sellainen tuntu, että ihmiset katsoo, että ahaa, että tuolla ihmisellä onko se nyt sitten puolesta minuutista tämä elämä kiinni, mutta sehän ei ole tietysti kysymys siitä, vaan siitä, että millä tavalla pystyy sitä arkiliikuntaa lisäämään. Ihan nopeasti vielä terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen tehtävä. Sehän on ollut ja on jatkossakin kuntien päävastuulla oleva asia. Se sopii sinne hyvin, kun ajattelemme, että kuntien tehtävänähän on elinvoiman synnyttäminen siihen omaan ympäristöön, asukkaille terveellistä, turvallista ympäristöä, yritystoiminnalle, totta kai yritystoimintaa edesauttaa se, että alueella on ihmisiä, perheillä turvatut terveelliset olosuhteet. Ja koko tähän elinvoimatehtävään tietysti nivoutuu hyvällä tavalla se, että terveyttä ja hyvinvointia edistetään kunnissa. Ja tässä suhteessa kehitys on ollut hyvään suuntaan kunnissa. Niin rakenteissa, johtamisessa kuin vaikkapa sitten väestön hyvinvoinnin seuraamisessa ja raportoimisessa on selkeästi menty eteenpäin, niin kuin THL:n keräämästä Tea Viisarin tiedoista on nähtävissä. No, mikä jatkossa muuttuu? Jatkossa sitten sote-uudistuksen myötä muuttuu se, että sosiaali- ja terveydenhuollon tehtävät mukaan lukien sitten ehkäisevät sosiaali- ja terveydenhuoltopalvelut siirtyvät maakuntien järjestämisvastuulle ja samalla tietysti tämä henkilöstö siirtyy pois kuntien palkkalistoilta. Maakunnille tulee myöskin hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen liittyviä tehtäviä. Niistä tämän aamupäivän aikana puhutaan seikkaperäisesti, mutta tehtäviä, jotka liittyvät tämän tavoitteiden, siis maakunnan alueella tavoitteiden asettamiseen,
toimenpiteiden ja vastuutahojen määrittämiseen, alueellisen hyvinvointikertomuksen valmisteluun, paikallisten toimijoiden tukemiseen asiantuntemuksella ja niin poispäin. Tämä sosiaali- ja terveydenhuollon uudistus kaiken kaikkiaan muuttaa myöskin tai tuo THL:lle uusia tehtäviä, jotka liittyvät tämän järjestelmän ohjaukseen, mutta sitten myöskin tietopohjan vahvistamiseen. Ja näiden tehtävien vastaanottamista me parhaillaan selvittelemme ja valmistelemme. Mutta se, mikä haluaisin sitten tässä lopuksi sanoa, että tässä uudessa tilanteessa on ilmiselvä haaste siinä, että miten luodaan näitä uusia yhteistyö- ja toimeenpanorakenteita kuntien, maakunnan välille. Uskon, että se ei ole ollenkaan ylivoimainen tehtävä, kun se on paikannettu tämä tarve. Ratkaisuja varmasti löytyy ja tähän asti on myöskin hyviä kokemuksia, joita näiden rakenteiden järjestämiseksi voidaan hyödyntää. Ja uskon, että täällä on tänään koolla sellainen joukko, jonka näkemykset, jonka asiantuntemukset ovat omiaan rakentamaan niitä näkemyksiä siitä, että miten nämä yhteistyö- ja toimeenpanorakenteet on jatkossa tarkoituksenmukaista järjestää. Tällä virityksellä, hyvät kuulijat, mä halusin jollakin tavalla saattaa meidät tämän päivän teemoihin. Ja nyt on sitten se mukava hetki palkita kunniamaininnalla hyvästä hyvinvointikertomuksesta, ja Nella Savolainen tulee kanssani tähän huomion osoituksen luovuttamiseen. Ja kerron ensiksi, että jännitys, kenellehän tämä huomion osoitus on tulossa. Tässä kunniakirjassa lukee: Terveyden ja hyvinvoinnin laitos on myöntänyt Salon kaupungin hyvinvointikertomukselle vuoden 2016 kunniamaininnan Tampereella 6. päivänä lokakuuta. Ja pyydetään vielä Marita Päivärin. Tämän huomion osoituksen vastaanottamiseen pyydetään tänne paikalle Marita Päivärinne sekä Virte Bergström Savosta. Onneksi olkoon. Kiitos. Onneksi olkoon. Kiitos. Jos mä vielä vähän kerron näistä perusteluista. Eli tätä kunniamaininnan kohdetta on yhdessä pohtineet meidän kanssaan aluehallintoviranomaisten terveyden edistämisen yhdyshenkilöt, jotka kukin ehdottivat parhaita omilta alueiltaan. Eli oli monia hyviä ehdokkaita, mutta kuten aluehallintoviranomaiset viime vuonna totesivat, he ovat tehneet sellaista laadullista analyysiä omien alueidensa hyvinvointikertomuksista, niin se hyvinvointikertomusten taso vaihtelee aika paljon tässä maassa. Mutta paljon oli hyviä, ja niistä sitten valikoidumme Saloon, yhdessä siis myös Kuntaliiton kanssa pohdittiin näitä hyviä ehdokkaita. Ja lopullisen valinnan teki sitten THL. Ja perusteluita Salon valinnalle ovat seuraavia. Salossa on tehty pitkään systemaattista hyvinvointityötä. HYTE-rakenteet ovat erinomaisessa kunnossa. Siellä on HYTE-työryhmä, jossa on alatyöryhmiä, säännöllisiä kokouksia, muun muassa ehkäisevä päihdetyö osana HYTE-toimintaa. Hyvinvointikertomuksesta löytyy kattava kuvaus kuntalaisten terveydestä ja hyvinvoinnista. Työ on kiinteä osa kunnan strategista johtamista. Hyvinvointikertomus on integroitu kunnan talouden ja toiminnan suunnitteluun. Valmistelu on tehty moniammatillisesti monialaisessa HYTE-työryhmässä, jossa kaikkien hallintokuntien päälliköt ovat osana. Kertomuksessa linjataan selkeästi hyvinvointityötä kunnassa. Tavoitteet on asetettu ja niitä seuraavat toimenpiteet pohdittu. Tehtävät on vastuutettu ja ne on resurssoitu. Ja mikä erityistä tässä vielä Salon tapauksessa on, että ennakkoarviointia tehdään systemaattisesti. Se on hyvin harvinaista vielä Suomen maassa. Ja asiasta raportoidaan vuosittain valtuustolle. Tehdään tämmöistä Salon hyvinvointitilinpitoa, joka on erillinen julkaisu. Eli näistä syistä.
Sitten annetaan vielä Salolle aplodit. Haluan osoittaa lämpimät kiitokset tästä huomionosoituksesta, Salon hyvinvointikertomusta ja tekemämme työtä kohtaan. Olemme äärettömän ylpeitä tästä huomionosoituksesta ja terveiset menevät meidän tälle HYTE-työryhmälle, mikä on erittäin aktiivisesti mukana tässä meidän toiminnassa ja tekemässä tätä hyvinvointikertomusta. Lisäksi se, että olemme saaneet juurrutettua tämän asiakirjan vahvasti sinne meidän päätöksentekoon. Tämä on hyvinvointikertomuksen asiakirja, mitä odotetaan vuosittain, tai tilinpitoa, mitä odotetaan vuosittain, että milloin se valmistuu ja käytetään sitten päätöksenteon pohjana. Mutta lämpimät kiitokset.